Seuraavaksi yritämme saada pahimmat vihamiehet lounastamaan yhdessä. No mitä siihen tarvitaan? No siihen tarvitaan tietenkin ensiksi maittava lounas. Sitten 2 tarvitaan hyvä paikka. Ja 3. ja tärkein asia. Hyvä porukka. No niin. Katsotaanpas sitten miten käy. Syömään. Ei. Siis. Mille syömään? Edi syömään. Todi bes, ota Edi, ota vaan, ota. Näin helppoa tämä on. Saada pahimmat vihamiehet lounastamaan yhdessä.